kaikille. Ja kyllä on ollut hyviä todistuksia. Ei ihme, että siellä Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen niin oli nämä naiset ensimmäisenä haudalla, koska ne vei evankeliumia niin hienosti eteenpäin. Ja kyllä tänäänkin kuultu, että kyllä naiset osaa puhua. Tuli tosiaan mieleen tästä yksi tapaus siitä, että ei todellakaan kannata katsoa ihmisten ulkomuotoa, eikä muutenkaan mitään ulkonaista. Joskus 15 vuotta sitten, ehkä noin 15 vuotta sitten, olin tuolla Aunuksessa. Silloin tuolla työssä lähetysavussa ja tehtiin evankeliumismatkoja. Oltiin siellä Aunuksen koululla, pidettiin kokouksia ja siellä oli tämmöistä hyvin paljon kadun katulapsia ja katunuoria tuli tilaisuuksiin. Ja yhdessä tilaisuudessa sitten saatiin rukoilla semmoisen 14-vuotiaan tytön puolesta, joka oli siellä ihan kadulla asustellut. Ei se kovin kaksinen tai millainen hieno näkö ollut eikä muuta kakkohan sinne tuli, mutta elämänsä hän halusi jättää Jeesukselle. Ja muistan sitten, kun olin Unton kanssa siinä hotellissa huoneessa illalla myöhään, katseltiin siitä ikkunasta ulos vaan, sinne katseltiin vähän valoja ja muita, niin yhtäkkiä silmä kiinnittyi sinne hotellin ulkopihalle. Ja siellä joku ihminen viittoo tällä näin. Me katsottiin Unton kanssa, ettei se nyt ainakaan meillekaan viito. Sitten pienempästi me näytin niin meitä, kun sitä juu. Ei me tunnettu ja lähdettiin sitten sinne illalla ehkä 10 jälkeen katsoa, kuka siellä oikein on. Tämä 14-vuotias tyttö oli siellä ulkona. Ja jollakin lailla se suomeen puhua ja hän siinä sanoi, että kun hän sai löytää pelastuksen, niin voisitteko te rukoilla tähän vapautustupakista? Oli se hieno hetki ja saatiin siunata siinä ulkona häntä. Näin Jumala voi toimia ja haluaa vapauttaa ihan jokaiseen. Jotakin mulla on mielessä ollut sellaista tapauksesta, joka löytyy tuolla Luukkaan evankeliumin 18. luvusta, jakeesta 35, jakeeseen 43. Tämä on myös Matteus ja Markus taltioitunut tämän tapahtuman, mutta otan pääasiassa Luukkaan evankeliumin mukaan tästä tapahtumasta ja tässä lukee, kun Jeesus lähestyi Jerikkoa, tien vieressä istui sokea mies kerjäämässä. Matteuksen mukaan siinä oli kaksikin miestä, no oli yksi tai kaksi, niin kuitenkin tässä oli. Ja sanotaan, kuullessaan kansan joukon kulkevan ohi, hän kyseli, mitä on tekeillä. Siellä oli paljon väkeä, missä Jeesus liikkui, niin aina oli paljon väkeä, oli Jeesuksen opetuslapsia, oli paljon niitä, jotka halusi Jeesusta seurata, oli paljon niitä, jotka sen leivän ja ihmeiden takia oli siinä. Oli uteliaita ihmisiä, sitten oli fariseuksia ja kirjanoppineita, jotka halusi Jeesusta saada kiinni. Paljon joukkoja, se meteli, mikä siinä ehkä oli kovin se meteli, niin laittoi myöskin tämän miehen huomioon ja hän ihmetteli, että mitä oikein siihen tekeillä, kun tämmöinen kauhean meteli on ja mitä se oikein tapahtuu, niin sanotaan, että hänelle kerrottiin, että Jeesus nasaretilainen oli menossa ohitte. Markus mainitsi, että tämän miehen nimi oli Bartimaios, Timoteoksen poika, ja heti saadessaan kuulla, kuka oli tulossa, hänessä syttyi valtava toivo. Ilmeisesti hän oli kuullut Jeesuksesta ennenkin, koska tämä nimi Jeesus ei ollut hänelle tuntematon nimi, vaan päinvastoin heti sanotaan, että hän huusi, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Sokealle miehelle niin tämä ei ollut pelkkä Jeesus nasaretilainen, vaan se oli Jeesus, Daavidin poika, siis Messias. Tämä on nimittäin Messiaan nimitys ja se kuvaa, että tämä mies tunsi jollakin lailla Jeesuksen. Ja kun mainitaan tässä, että hän alkoi huutamaan Jeesuksen nimeä, Daavidin poika,
siinä liikkeessä, missä olikaan nämä ihmisjoukot ja massat, ja kun hän kuuli, että Jeesus on siellä, niin voi mikä valtava hetki tuli tälle miehelle, että hän sai huutaa Jeesuksen puoleen. En tiedä, kun hän ilmeisesti oli, näin mä ajattelen, että hän ei ollut koskaan Jeesusta tavannut, mutta hän oli kuullut puhuttavan Jeesuksesta. Hän oli kuullut Jeesuksen ihmeistä, oli kuullut, kuinka siellä moni oli kokenut parantumisia, oli näitä ihmeitä syötetty 5000 ja kaikkea. Mä uskallan ajatella, että tämän miehen ehkä sydämessä oli ajatus, että voi kumpa Jeesus joskus kulkisi tästä ohitse, kun hän on täällä kerjäämässä. Tuli sellainen päivä, niin kyllä hän huutasi heti Jeesuksen puolelle. Niin hän huusi, mutta siellä edellä kulkevat nuhtelivat häntä, että on nyt hiljaa siellä. Hän vaan lisäsi huutoa, että Jeesus Daavidin poika, armahda meitä, niin siinä jossakin käännöksessä on, että suu kiinni tiuskivat jo. Näette, että ei tällaista opettajaa nyt voi häiritä, tämmöinen mies, joka siellä tien pielessä on sokea kerjäläinen, että Jeesuksella on paljon enemmän ja muuta tekemistä. Ehkä Jeesuksen nimi Daavidin poika, mitä hän huusi kaikille, myöskään ollut mieleinen, mutta luultavasti suurin syy oli se, että ei ole sopivaa suuren opettajan nyt viedä tällaisen kerjäläisen luokse. Olihan nyt paljon muitakin, olihan siinä kirjanoppineita ja fariseuksia, kaikkia muita oli mukana, mutta mitä sanotaan täällä evankeliumissa? Jeesus pysähtyi ja käski taluttaa hänet luokseen. Ihan ajatella sitä, että Jeesus todella välitti tästä miehestä ja sanotaan heti, että sanoivat sokealle, ole turvallisella mielellä, nouse, hän kutsuu sinua. Mä ajattelin, että voi mitkä sanat siellä miehelle. Toiset sanoi hiljaa siinä, joka huutaa. Jeesus sanoo, tai käskee sanoa, että olet turvallisella miehellä, hän kutsuu sinua. Ja kun tässä menee eteenpäin, niin sanotaan, mies heitti viittaansa yltään, hypähti pystyyn ja tuli Jeesuksen luo. Ja kun hän oli tullut lähelle, Jeesus kysyi häneltä, mitä tahdot minun tekevän sinulle. Mun mielestä näin evankeliumitten yksi ihanempia lauseita, mitä voi löytyä, mitä Jeesus sanoo, mitä tahdot minun tekevän sinulle. Mä uskallan ajatella ja väittää näin, että jos meille todella tulisi sellainen hetki elämässä, että me tiedettäisiin, että se olisi Jumalalta tai Jeesukselta tullut tällainen sana. Että Jeesus kysyy, mitä sä tahdot tänä sulle tekisi. Ne olisi siinä varmaan pysäyttävä hetki ajatella, että voi mahtava. Mitähän sitä oikein pyytäisi? Jeesus teki mahtavan tarjouksen tälle miehelle. Sai toivoa, mitä tahtoo Jeesus lupasi tehdä. Mies vastasi, että saisin näköni takaisin. Eli hän oli joskus nähnyt ja oli menettänyt tämän. Siellä sanotaan myöskin, että hän sanoi opettajani, että saisin näköni jälleen. Jeesus sanoi hänelle, saa näkösi, uskosi on parantanut sinut. Matteus mainitsee myös, että Jeesuksen tuli häntä sääli. Ja hän kosketti silmiään, heti hän sai näkönsä ja lähti seuraamaan häntä. Usko on ihmeellinen asia. Uskosi on parantanut sinut. Toinen evankeliumi sanoo, että uskosi on sinut pelastanut. Jeesus sanoi, saan näkösi. Voi mikä mahtava sana tälle miehelle, joka oli sokea. Sinun uskosi on sinut pelastanut. Tiedätkö ystäväni, tänäänkin kun ajatellaan tätä tilannetta, missä tämä mies oli, se olisi voinut mitä tahansa pyytää Jeesukselta. Jeesus olisi toteuttanut sen. Ja sanotaan, että tämän jälkeen hän sai näkönsä ja seurasi Jeesusta ylistäen Jumalan.
Kyllä se laittaa kiitos mielelle, mitä Jeesus teki tämän miehen elämässä. Kun ajattelee tätä hetkeä, mitä edessä oli tämän miehen elämässä, jos palataan pieniin yksityiskohtiin, kun väkijoukko nuhteli tätä sokeaa miestä ja käski olla hiljaa, Jeesus oli kulkemassa siinä ohitse, niin mies huusi vaan Jeesukselle, Daavidin poika, armahda minua. Mitä Jeesus teki? Mitä tämä opettaja teki? Suuri opettaja, menikö hän ohitse? Ei mennyt. Erässä laulussa sanotaan, ei Galilean mies sinun ohi käy. Ei Galilean mies sinun ohi käy, jos sallit luokses hän saapuu. Ja voimallansa tahtoo sua tänään koskettaa. Tänäänkin on sen tähden ihana ilta. Ei sen tähden, että meitä nyt täällä koolla tai on ollut hyviä todistuksia, vaan sen tähden, että Jeesus on täällä. Ja hän ei kulje sinun ohitse, jos tahdot, hän pysähtyy sinun luoksesi. Hän ei kulje ohitse. Ja muista ystäväni, Jeesus voi kysyä yhtä lailla sinulta tänään, mitä sinä tahdot, minä sinulle tekisin. Luin erästä Gallup-kyselyä, mitä ihmiset toivoo elämään. Ne on hyvin samantyyppisiä yleensä. Otin muutamia ylös. Toivon, että minä ja läheiseni oltaisiin terveitä ja hyvinvoivia. Toinen vastasi, toivoisin, että löydän jokaisesta päivästä onnen hetkiä. Kolmas vastasi, terveyttä, rakkautta, unelmia. Neljäs vastasi, saisin olla terveenä ja saisin pitää työpaikkani. Viides vastasi, haluan olla onnellinen, toivon löytäväni vielä vierelleni henkilön, joka kunnioittaa minua. Ja sitten eräs laittoi, että loppuelämäni ajan olisin terve sydämestäni, ei fyysisesti vaan henkisesti. Ensimmäisenä toivon, että sydämeni antaa anteeksi sekä muille että minulle vanhat tekoni. Ja vielä yksi, haluan saada elämäni tasapainoon sisäisesti ja ulkoisesti. Tässä on eräitä toiveita, kun Jeesus kysyy, mitä sinä haluat, että hän sinulle tekisi. Kyllä mä tiedän, että ihmiset toivoo paljon terveyttä, hyvinvointia, joku jopa rahaa ja kaikkea tällaista, onnea ja rakkautta ja kaikkea näitä. Usein on, että ihminen ei vaan tiedä, mitä hän haluaa. Moni on saanut terveyttä, on työpaikkaa, on perhe ja on puoliso. Mutta kun mennään eteenpäin, niin jotain vaan puuttuu elämästä. Ei tyydytä, aina vaan joku puuttuu. Ihminen etsii ja hakee jotain elämäänsä, eikä oikein tiedä, mistä sitä etsisi ja mikä olisi se vastaus. Sokea mies pyysi, että saisi näkönsä takaisin, hän sai, mutta se ei jäänyt siihen kaikki. Jeesus antoi vielä enemmän, mitä tämä mies pyysi. Hän sanoi, että sinun uskosi on sinut pelastanut. Hän sai löytää Jeesuksen elämäänsä ja voi kumpa ystäväni sinäkin, kun sinä saisit tänään kysyä Jeesukselta, tai Jeesus kysyy sinulta, mitä hän tekisi sinulle. Niin edessolaiskirjeessä on tällainen sana. Hänelle, joka voi tehdä monin verran enemmän kuin kaikki, mitä me anomme, tai ymmärrämme sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Jumala voi antaa enemmän, vielä enemmän. Mitä sä osaat edes pyytää tai unelmoida tai haluta? Daavid sanoi täällä psalmissa 37, tulkoon ilosi Herralta, hän antaa sinulle, mitä sydämesi toivoo. On meillä mahtava Jeesus ja mahtava Jumala. Tänäänkin, ystäväni, sä voit kaivata ja odottaa elämästäsi paljon. Ja sulla voi olla toiveita,
Mutta mä toivon, että sä voisit laittaa niitä oikeisiin järjestyksiin näitä toiveitasi Jumalalle ja voisit pyytää sitä, mikä tuo sitä onnea sydämeen. Se on siinä, kun saa kohdata Jeesuksen, kun saa syntinen kokea syntien sovituksen, kun ihminen saa elää ja olla lähellä Jumalaa, niin voi siinä on se ilo ja autuus silloin. Ja saat olla iloinen siitä, että sinulla on Jumala, joka voi täyttää sydämesi kaipuut ja toiveet. Hän on Jeesus, joka haluaa ja voi täyttää. Muistan laulun tekijän erään alkoholistin, joka oli alkoholin siteissä ja pillereissä. Ja hän pääsi vapauteen, hän löysi Jeesuksen ja hän teki elämänsä uskonnolla aikana valtavan paljon hienoja lauluja. Ja yksi laulu, mikä mua puhutteli hyvin paljon, oli sellainen laulu, jossa hän toi elämästään paljon esille, josta hän mainitsee näin. Elämästä paljon maksoin, köyhä olin kuitenkin. Toiveeni eivät täyttyneetkään, ystäviä ilman jäin. Haaveeni ei kestäneetkään, tyhjä oli sisimpäin. Mutta kun löysi Jeesuksen, hän seuraavassa säkeessä tuo esille. Toiveet eivät täyttyneetkään, löysin paljon enemmän. Haaveeni ei kestäneetkään, löysin onnen kestävä. Siinä ystävä se on, kun löytää Jeesuksen elämäänsä, niin saa kaikkein eniten. Ei voi enempää elämässä saada, kun saa syntinsä anteeksi ja saa löytää Jeesuksen. Tälle partimaajokselle sanottiin olla turvallisella mielellä, nouse, hän kutsuu sinua. Ja ystävä, mä haluan sinulle sanoa, että sinäkin saat olla, olit mistä tilanteesta tullut, oli sun sydämesi ajatukset mitkä tahansa, tai siellä kaipaukset mitkä tahansa, tai kipuulut mitkä tahansa, saattaa turvallisella mielellä, tiedätkö, sinun opettajasi kutsuu sinua tänään. Hän kutsuu sinua. Ja tässä tilanteessa, missä Bartimaeus oli, niin siinä Uusi testamentti nykysuomeksi, kun nämä sanotaan, pää pystyy, tule, hän kutsuu sinua. Mä ajattelin, että voi kumpa tänään ystävä sinä, joka olet pää alaspäin tullut masentuneena, nosta pääsi, saat nostaa pääsi ylös. Jeesus kutsuu sinua tänään. Hän kutsuu sinua tänään ja hän on yksin, joka voi tyydyttää sinun sydämesi kaipuu, sinun sydämesi tarpeet ja ne toiveet, mitä sun sydämessä on. Ja tiedätkö, hän voi antaa enemmän. Hän voi vaikka sun toiveesi, sä ajattelet, että sun toiveet on täysin romahtaneet ja mennyt, niin Jeesus voi antaa enemmän, niin kuin tässä laulussa on. Vaikka toiveesi ei täyttyneekään, niin tiedätkö, hän voi antaa vielä enemmän ihmissydämään. Tässä, missä Bartimeus on, se osoittaa myöskin sitä, kun hän oli sitkeä, vaikka siinä ihmiset kielsi, hän huusi Daavidin poika, armahda minua. Hän oli myöskin, niin kuin koko luvussa tulee esille siinä, että rukoillaan väsymättä, hän pyysi Jeesukselta. Me saadaan pyytää Jeesukselta elämäämme asioita. Me voimme pyytää häntä apua ja me voimme pyytää monenlaisia asioita. Ja tiedätkö, Jeesus on siitä ihme, että hän on kiinnostunut meidän elämästä. Hän on kiinnostunut niin minun kuin sinunkin tarpeista, sinun jokapäiväisestä elämästä. Ei niinkään meidän menneisyydestä, meidän synneistämme. Hän on kiinnostunut sinun elämästä ja sinun tulevaisuudestasi. Ja sen takia Jumalan sanassa on ihana lupaus. Hän voi antaa sinulle tulevaisuuden ja toivon. Jeesus voi antaa. Siksi ystäväni, sä voit tänään tulla Jeesuksen tykö. Hän kutsuu sinua ja saa pyytää Jumalalta, mitä hän haluaa sinulle antaa. Jeesus kysyy, mitä sinä tahdot, minä sinulle tekisin. Onko se, että saisin syntini anteeksi, saisin uuden elämän, tai se mun koko elämäni, joka on niin kuin pirstaleina, Jumala sä voisit ehdettää. Ja tiedätkö, Jumala pystyy sen tekemään. Vaikka se ei tapahdu aina hetkessä, mutta Jumala pystyy sen tekemään. Hän pystyy ehdettämään sun elämäsi. Ja vaikka sä et saa minkälaisia lyöntejä ja haavoja sinne sisimpään,
on yksi lääke, joka pystyy parantamaan. Se on Jeesuksen kallis sovintoveri ja anteeksi anto, joka pystyy. Se on paras lääke, mikä hoitaa ihmisen sisältä. Jeesuksen läsnäolo. Jumalan anteeksi anto, se on kaikkein ihmeellisintä, mitä voi olla. Se on se, joka hoitaa meidän sisimpiä. Se on se, niin kuin Tuijakin toi tässä esille, että on pystynyt siinä veneen parantumaan, että pystyy antamaan anteeksi. Se on se, että itse saa kokea Jumalan anteeksi annon sisimmässä. Ja se on kaikkein parasta, mitä Jeesus voi ja tahtoo antaa tänäänkin sinulle, jumalallisen anteeksi annon. Se on kaikkein eniten, mitä ihminen voi kokea, että hän saa Jumalalta synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä se on mahdollista tänään. Se on paljon enemmän kuin terveys. Se on paljon enemmän kuin mikään maallinen onni, omaisuus. Ja siksi tämä Bartimeuskin, vaikka hän siellä pyysi terveyttä ja sai terveyden, hän sai vielä enemmän. Hän sai anteeksi annon. Hän sai sen uskon Jeesukselta. Ystäväni, tätä Jumala haluaa sinullekin antaa tänä päivänä. Sellaista uskoa ja sellaista anteeksi antoa, että sä voit kokea. Sun synnit on anteeksi annettu. On kolkata ja ristin puulla sovitettu. Sä oot uusi luomus Jeesuksessa. Se mikä on entistä, se on pois pyyhitty. Ne menneet synnit, ne menneet asiat, ne on heitetty meren syvyyteen. Sä oot olla uusi luomu Jeesuksessa. Se on vain ja ainoastaan mahdollista, kun kohtaa Jeesuksen. Siksi Jeesus sanoo tänäänkin, nosta päänsä pystyä, hän kutsuu sinua, ystävä. Hän kutsuu sinua tänään. Sinä, joka et häntä tunne, ja sinä, joka elämässäsi kamppailee ihan minkä asioiden tahansa kanssa, hän kutsuu sinua. Tiedätkö, suurimmat kamppailut meidän uskovien elämässä on monta kertaa. Ei se, että meitä vaihdetaan tai ahdistetaan. Oman itsemme kamppailut, meidän sisäiset omat kamppailut, ne sisäiset menetykset ja entisen elämän menneisyyden painolastit, ne voi olla meille sellaisia siteitä, jotka ahdistaa, jotka vie meitä sen siunauksen, ilon ja onnen. Mutta Jumala haluaa antaa sen anteeksi annon sun elämääsi. Hän haluaa, että ne poistuu, vaikka tulisikin mieleen, niin sä pystyt elämään niiden kanssa. Ja siksi Paavalin sana on niin ihana, yhden minä teen, unohtan sen mikä takana. Kuule, sinäkin voit tänään kokea sen Jeesuksen nimissä, unohtaa sen mikä takana. Huominen on sinua varten, tänään elää Jeesuksen kanssa. Menneet on sovitettu Jeesuksen kanssa. Eräässä laulussa sanotaan, enää eilistä muistele, huominen on minua varten. Tiedätkö, Jeesus haluaa poistaa sulta menneisyyden taakat ja ne muistot. Se, mikä sun elämässä on ennen ollut, Jeesuksen veressä pyytää pois. Ja saa elää uutta elämää Jeesuksen kanssa. Sä olet uusi luomu Kristuksessa sen jälkeen, kun Jeesuksen veressä olet saanut anteeksi. Ja sen tähden pää pystyy, ystäväni. Me saadaan tässä nousta vaikka ylös, jos jaksat. Ja...